Eikö sä oma? Etkö? Kerros nyt, kuka tässä on? Siinä on Vili, 18-vuotias sinikelta Arvo. Ja hän on nyt täällä teillä sitten apulaisena. Joo, Vili tuli nyt tähän Laitilan Vyrtille vähän apulaiseksi ehkä. Taitaa olla tämä viihdytyspuoli ehkä enemmän hallussa kuin tämä myynti. Voiko häntä käydä täällä sitten katsomassa? Kyllä saa tulla joo. En ehkä ihan joka päivä varmaan Vili täällä on, mutta ainakin nyt näyttää siltä, että kyllä aika monena päivänä varmaan tulee vielä mukaan tänne. Hyvin rauhallisesti hän on tässä.